Ympyrätalo in Helsinki staircase A. In 1988, now year of modernization, it's 1430. 1988 on valmistettu ja sitten sarjanumero H14320. 8 henkilöä tai 640 kilogrammaa. 8 person 640 kilograms and 100 per elevator. Inspected by Kone, inspected, maintained by Kone. This building has 3 staircases, but I think one of them is blocked off. Kauan kestää kyllä, että se sulkee ne ovet. Niin. In 1988, it's 14319. Täällä on sarjanumero H14319. Person 640 kilograms. Inspected by Kone, inspected, maintained by Kone. Seuraava hissi. Onko kumpi näistä? In 1988, it's 14321. Ja H14321 on täällä sarjanumero. Nice serial number. Eight person 640 kilograms. Inspected by Kone, inspected, maintained by Kone. Hyvältä kuulostaa. No nyt oli hyvä tuuri. In 1988, it's 14322, quite nice serial. H14322 on täällä sarjanumero. Eight person 630 kilograms. Six and 40. Inspected by Kone, inspected, maintained by Kone.
Ja sitten lopetellaan tätä hissivideota tänne. Hei hei! That's it.